laukkaa, kilpailijat laukkaa. Where's video? Varpat viivalle. Oh no, it's just this. There goes. Ja lähdetään raju kiihdytys ja Renno Remmel kiihdyttää kuin pikajuoksija jo lähtösuoralla. Joni Juntunen tulee neljäntenä, mutta kiihdyttää rajusti tuonne vesihautaan. Ja kaikki on yhtä aikaa vesihaudassa. Siellä ratkeaa paljon. Siellä pitää osata mennä. Siellä on rytinää kurvassa. Ja nyt tullaan. Siellä tulee pari numero 14 Alan Vouhkora. Kristi Wiltrop maailmanmestaruuteen. Ja Renno Remmel on kakkonen. Ja Joni Juntunen taisi syöksyä kolmantena. Oh, I'm like, why does that girl have a backpack? She doesn't weigh 40. Ja kohta saadaan viralliset tulokset, viralliset ajat.